olevan niin, että tämä ajan virtaus ja ajan ilmiöt ovat sellaisia, että useimpien rakkaus kylmenee. Kreikkalainen teksti, jossa käytetään tätä sanaa rakkaus kylmenee, niin siinä määritellään niin, että suuri joukko tai suuri määrä ihmisiä luopuu uskosta. Ja siinä käytetään myöskin sellaista sanaa, joka tarkoittaa lämpötilan asteittaista alenemista. Siis pikkuhiljaa, salakavalasti, huomaamatta ihmiset luopuvat elävästä Jumalasta. Luopuvat seurakunnasta, luopuvat Raamatusta, Raamatun opetuksesta, rukouselämästä. Huomaatteko, juuri tällaista meidän ajassamme tapahtuu. Ennen kouluissa opetettiin useita tunteja Jumalasta, Raamatusta ja oli uskonnon opetusta. Suomessa pikkuhiljaa yksi tunti pois, toinen tunti pois ja loppujen lopuksi jäljelle ei jää enää mitään. Samanlaisten asioiden kanssa olemme tekemisissä täällä Kanadassa. Ennemmin ja aiemmin opetettiin uskontoa. Vähän kerrassaan se putoaa pois pikkuhiljaa. Jäljelle ei jää enää mitään, tuskin edes enää rukouksia. Vähän kerrassaan kylmenee useimpien rakkaus. Tästä Raamattu on puhunut meille jo 2000 vuotta sitten. Näin tulee tapahtumaan. Mutta Mooses, joka oli Jumalan mies, niin hänestä Raamattu kertoo, että hänellekin maailma teki tarjouksia. Kautta aikoja maailma on tehnyt tarjouksia voidakseen aivan kuin irroittaa ihmisiä Jumalan yhteydestä ja sitten maailma voi lykätä kaikenlaista omaa roskaa tilalle. Mooseksesta sanotaan täällä hebrealaiskirjeen 11. luku ja 24 tällaiset sanat. Uskon kautta kieltäytyi Mooses suureksi tultuaan kantamasta Faaraon tyttären pojan nimeä. Kun Mooses siis tuli suureksi, kasvoi, niin kasvun myötä hän irtautui maailmasta ja sen turhamaisuudesta. Siis meidän hengellisen elämämme todellinen kasvu mitataan sillä, kuinka paljon me olemme kasvaneet irti maailmasta. Mutta mitä tuntuu käyvän meidän ajassamme liian usein, kun ihmisten pitäisi kasvaa irti maailmasta, he kasvavatkin kiinni tähän maailmaan. Ja tuntuu, että jotkut uskovaisen nimiäkin kantavat ihmiset ovat niin kiinni tässä maailmassa, että tuskin niitä dynamiitillä siitä irti saa. Ja kuitenkin Jeesus Kristus on pian tulossa takaisin. Kun meidän Herramme Jeesus eli täällä maan päällä, niin maailma teki hänellekin tarjouksia. Hänelle tarjottiin monenlaisia kruunuja. Raamattu kertoo meille, että sieluvihollinen saatana tarjosi hänelle koko maailman hallitsijan kruunua. Sitten kerrotaan, että Juudan kansa tarjosi hänelle Israelin kruunua. Olivat valmiit tekemään Jeesuksesta kuninkaan. Sotilaat tarjosivat hänelle piikkikruunua. Ja se hänen oli kannettava. Mutta sen jälkeen taivaan isä tarjosi hänelle kuningasten kuninkaan ja herrojen herrain kruunua. Ja me tiedämme tänä päivänä, että Jeesus on todellinen kuningas. Ja hän istuu siellä isän valtaistuimen oikealla puolella. Mutta me olemme vielä täällä alhaalla. Ja tämä maailma tarjoaa meillekin monenlaisia kruunuja. Polvistutko sinä näiden maailman tarjoamien kruunujen edessä? Oletko valmis asettamaan pääsi kaiken sen alle, mitä maailma sinulle tarjoaa? Minkä kruunun edessä sinä, hyvä TV-katsoja, olet polvillasi tässä elämäsi tilanteessa? Polvistutko korkeamman elintason kruunun edessä? Ojenteletko käsiäsi raha kruunua kohti? Istuuko päässäsi parhaiten välinpitämättömyyden tai vastuuntunnottomuuden kruunu? Houkutteleeko tämä maailma sinua omine tarjouksinesi? Mutta muista yksi asia. Tämä maailma, eli Egypti, ei voi viedä koskaan sinua luvattuun maahan. On olemassa vielä yksi kruunu, jota Jumala sinulle tarjoaa tämänkin TV-ohjelman välityksellä. Ja Raamattuun on kirjoitettu ilmestyskirjaan tällaiset sanat. Ole uskollinen kuolemaan saakka, niin minä annan sinulle elämän kruunun. Maailma tarjoaa katoavia ajallisia kruunuja. Jumalan poika Jeesus Kristus tarjoaa sinulle elämän kruunun.
ja sen saat, kun uskot Jeesuksen Kristukseen. Valitse tämä kruunu, se on sinun paras ja tärkein ja hienoin ratkaisusi. Ja minä rohkaisen ja innoitan sinua tekemään tämän elämäsi parhaimman ratkaisun. Anna elämäsi Jeesuksen käsiin. No niin, hyvä ystäväni, Jumala sinua runsaasti siunatkoon ja me kuuntelemme vielä päätteeksi yhden hengellisen laulun. Näkemiin. Tahdon kiittää Herraa pelastuksesta. Tahdon kiittää Herraa pelastuksesta. Kertoa suurista ihmeistä, laulaa kaikista teoista. Tahdon kiittää Herraa pelastuksesta. Tahdon kiittää Herraa pelastuksesta. Kertoa suurista ihmeistä, laulaa kaikista teoista. Tahdon kiittää Herraa pelastuksesta. Kertoa suurista ihmeistä, laulaa kaikista teoista. Ylistä hänen nimeään, korkein hän on. Thank you.
Tervetuloa jälleen seuraamaan tätä suomenkielistä TV-ohjelman heijastinta. Mehän elämme nyt pääsiäisen aikaa ja tänään on juuri hyvin erikoinen ja merkityksellinen päivä, koska saamme juhlia sitä, että meidän Herramme Jeesus on ylösnoussut kuolleista. Siksi tämän ohjelman laulut kaikki vievät ajatuksemme Golgatalle ja Getsemaneen, puutarhahautaan ja niin edelleen. Ja tahdomme tässä ohjelmassa pysyä tässä tärkeässä asiassa. Hetki sitten me kuulimme, kun Toronton nuorisokuoro lauloi meille Viedolorosan, kertoen tuosta Jeesuksen tuskien taipaleista tiestä, joka vei hänet Golgatalle. Ja seuraavaksi me kuuntelemme sitten, kun Allan Erkkilä laulaa meille Getsemanesta. Sekä yö peittää maan, kukaan ei huomaakaan, kun hän rukoilee polvillaan tuskaisena. Meidät pelastaksen, astu kärsimyksen, poika Jumalan voi Getsemanessa. Hänen syömensä murtui vuoks mun synteini, ristin varjossa voi kolkataan. Sitä karju ei hän meille vain elämään voitata kovi hän Getsemanessa. Isä vain tietävi, kuinka hän kärsivi ja myös tuntevi hinnan nyt maksettavan. Kaikkein hylkäämänä yöhön yksin hän jää, verta hekoillen voi Getsemanessa. Hänen syömensä murtui vuoks mun synteini, ristin varjossa voi kolkataan. Sitä karju ei hän meille vain elämään voittaa kovi hän Getsemanessa. Minun tähteni vain, tuskan suuren hän sai, tahtoi vapahtaa mun synti kahleistani. Minun tähteni vain, Jeesus vuodattaa sai, tuskan köyneleet voi Getsemanessa. Hänen syömensä murtui vuoks mun synteini, ristin varjossa voi kolkataan. Sitä karju ei hän meille vain elämään voittaa. Siellä Suomessa Jyväskylässä asuu sellainen maisterismies kuin Leevi Launonen, ja hän on tutkinut jonkin verran ihan noin tieteelliseltäkin kannalta Jeesuksen syntymää ja sen historiallista luotettavuutta. Ja tässä muistaakseni 2 vuotta sitten TV-ohjelmassa luin tämän Leevi Launosen tutkielman otteita, kirjoituksen Hyvä Sanoma -nimisestä lehdestä tästä Jeesuksen ylösnousemuksen luotettavuudesta, koska sen varassahan oikeastaan seisoo koko tämä meidän kristin uskomme. Jos Jeesus ei ole ylösnoussut, niin
kaikki protestanttisen suunnan papit ja pastorit ja muut ihmiset ovat suuria huijareita eli valehtelijoita, mutta jos Jeesus on ylös noussut, niin silloin meillä kaikilla on toivo päästä taivaaseen ja tulla osalliseksi iankaikkisesta elämästä. Kuunnellaanpa nyt tuota 2 vuotta sitten otettua otetta, jossa luen pienen otteen tästä Leevi Launosen kirjoituksesta. Ja sen jälkeen sitten kuuntelemme, kun Herman Plumerus laulaa meille yhden pääsiäislaulun. Tässä lehdessä käsitellään myöskin Jeesuksen ylösnousemusta maailman suurimpana vallankumouksellisena asiana. Mutta monet ihmiset ovat myöskin kautta aikojen yrittäneet tehdä turhaksi Jeesuksen ylösnousemuksen. Ja minä luen tästä Leevi Launosen artikkelista muutamia asioita, jotka vähän avaavat meidän silmiämme ja vahvistavat myöskin tätä ylösnousemusta. Kysymys ylösnousemuksesta on kristinuskon kannalta ratkaisevan keskeinen. Jos Kristus ei ole noussut kuolleista, turha on silloin meidän saarnamme, turha myös teidän uskonne, kirjoitti Paavali korintolaisille 1. kirjeen 15. luvussa. Jos Kristus on noussut kuolleista, niin se on historian vallankumouksellisin tapahtuma. Silloin ihmiskunnalla on toivoa ja he voivat saada vastauksen kaikkein suurimpiin kysymyksiin ja löytää henkilökohtaisesti ylösnouseen Jeesuksen Kristuksen. Toisaalta, jos Kristus ei ole noussut ylös kuolleista, kristinusko on kaikkien aikojen suurinta huijausta. Kristinuskon viholliset ovatkin useimmiten hyökänneet juuri tätä ylösnousemusta vastaan ja yrittäneet kumota sen, koska se on kristinuskon keskeisin ja tärkein asia, että Jeesus on noussut ylös kuolleista. Kuka rukoilee, Getsemanessa, kuka taistelee, tuskan huokaus yöhön kohoaa, kätkee pimeys suuren tuskansa, rakkaus tuo rakkaus. Hänet sinne sai, kun kantaa tahtoi synnit maailman. Rakkaus, tuo rakkaus. Hänet sinne sai, kun kantaa tahtoi synnit maailman. Kuka tuskan tie kulkee vaieten, vihamiehiä katsoo siunaten. Itse syytön on, estä syyllisten ristin kuolemaan, hänet tuomitaan. Rakkaus, oi rakkaus, Golgatalla kuolos antoi mulle elon ikuisen. Rakkaus, oi rakkaus. Golgatalla kuolos antoi mulle elon ikuisen. Kuka rukoilee vielä ristillä, se on täytetty, kuuluu äänensä. Maahan Golgatan vuotaa verensä, isän käsi antaa henkensä. Rakkaus sua ylistää, rakkautes voiman ylhäällä, sen täysin ymmärrän. Rakkaus sua ylistää, rakkautes voiman ylhäällä, sen täysin ymmärrän. Sunnuntaina huhtikuun 9. päivänä vuonna 30 tämän jälkeen Kristuksen
kuoleman tämän meidän ajanlaskumme mukaan. Tapahtui seuraavanlainen asia, joka on kirjoitettuna tänne Matteuksen evankeliumiin lukuun 28. Sen alusta sanotaan näin. Ja kun sapatti oli päättynyt ja viikon ensimmäisen päivän aamu koitti, tulivat Maria Magdalena ja se toinen Maria katsomaan hautaa. Ja katso, tapahtui suuri maanjäristys, sillä Herran enkeli astui alas taivaasta, tuli ja vieritti kiven pois ja istui sille. Hän oli näöltään niin kuin salama, ja hänen vaatteensa olivat valkeat kuin lumi. Ja häntä peljästyen vartijat vapisivat ja kävivät ikään kuin kuolleiksi. Mutta enkeli puhutteli naisia ja sanoi heille, älkää te peljätkö, sillä minä tiedän teidän etsivän Jeesusta, joka oli ristiin naulittu. Ei hän ole täällä, sillä hän on noussut ylös, niin kuin hän sanoi. Tulkaa, katsokaa paikkaa, jossa hän on maannut. Menkää kiiruusti ja sanokaa hänen opetuslapsillensa, että hän on noussut kuolleista. Ja katso, hän menee teidän edellänne Galileaan, siellä te saatte hänet nähdä. Katso, minä olen sen teille sanonut. Tässä oli siis tämä Raamatun pääsiäisaamun teksti, kertomus siitä suuresta tapahtumasta, joka liittyy Jeesuksen ylösnousemukseen. Nyt siitä on kulunut kohta liki 2000 vuotta. Ja sanoma Jeesuksen, Jumalan pojan ylösnousemisesta, on muuttanut miljoonien ihmisten elämän. Kaikkien niiden, jotka ovat ottaneet uskossa vastaan tämän evankeliumin sanoman, joka kertoo Jeesuksen kärsimyksestä, kuolemasta ja ylösnousemuksesta. Ylösnousemus oli Jumalan valtava ihme. Se osoitti selvästi meille sen, että Jeesus oli ja on voittanut kuoleman ja synnin voimat ja vallat, ja että hän on sovittanut meidän syntimme ja näin pelastajana elää ja liikkuu meidän keskuudessamme. Ja kun opetuslapset kuulivat tämän sanoman, jonka luin teille hetki sitten tuosta Raamatun tekstistä, ja naiset veivät tämän iloisen uutisen opetuslapsille, niin Raamattu kertoo meille hyvin selvästi, että he eivät uskoneet kuulemansa sanomaa. Ja sen lisäksi kävi myöskin niin, että he eivät myöskään ymmärtäneet, mitä heille kerrottiin. Täällä Johanneksen evankeliumin luvussa 20, jakeessa 9 sanotaan tällaiset sanat samasta tilanteesta, jossa luin teille tuosta Raamatusta. Sillä he eivät vielä ymmärtäneet Raamattua, että hän oli kuolleista nouseva. Siis opetuslapset eivät ymmärtäneet sitä sanaa, minkä naiset veivät Jeesuksen ylösnousemuksesta, koska jostain syystä he eivät ymmärtäneet sitä, että Jeesus on ylösnouseva, vaikka Jeesus oli puhunut heille tästä asiasta monta kertaa ja 3 vuoden aikana opettanut omia opetuslapsiaan, mutta silti saamme lukea Raamatusta tällaisen asian, he eivät ymmärtäneet. On eri asia kuulla Jeesuksen opetusta ja Raamatun sanoja ja ymmärtää ne. Ja kyllä varmasti sinäkin, hyvä TV-katsoja, tunnet ihmisiä, ystäviä, jotka ovat saattaneet käydä vuosikymmeniä, toiset ehkä koko ikänsä, vaikka kirkossa tai kokoustilaisuuksissa, mutta eivät vielä tähän päivään mennessä ole oikein ymmärtäneet, mistä tässä on kysymys. Mistä on kysymys, kun kerromme Jeesuksesta, uskoon tulemisesta, tulemiseen ja uudesti syntymiseen ja saarnaamme sanomaan Jeesuksesta. Niin monet kyllä kuulevat, mutta eivät ymmärrä. En tiedä sitten, onko vika meissä papeissa vai kuulijakunnassa, kun ihmiset kuuntelee vuodesta vuoteen, mutta eivät ymmärrä, mitä pitäisi tehdä pelastuakseen, eivätkä ota vastaan kuulemansa sanomaa. No, sitten on myöskin toisenlainen ihmisjoukko. He saattavat kyllä ymmärtää, mutta ovat vähän toisaalta samanlaisia kuin nämä opetuslapset. Sanotaan, että he eivät uskoneet kuulemaansa sanomaa. Siis kaikki ihmiset eivät usko, vaikka heille kertoisi kuinka hienoja uutisia